No niin. Tässä videossa me ruvetaan käyttämään lapaa. Halperimman lapaa. Tähän tarvitaan tämmöstä kuulaa. Miten onkaan kuula. Sitten tarvitaan kylmää vettä ja kiehuvaa vettä. Okei, ensiksi mä. Sitten tarvitaan kans jotain. Varmaan millaista mutia se on. Niin. Sitten. Hei, kuvaa myös vähän taaksepäin. Sitten. Mä liuutan sitä vähän aikaa täällä. Noin. Sitten. Joo. Sitten mä tarvitsen tätä palloa, että se menee sellainen pyöreäksi. Pistän sen tähän. Sitten mä rupean painamaan. Ja sitten tulkaas tänne. Sitten tähän voi tämmöistä tarvita. Ja sitä voi niinku väännellä. Näin. Näin. Tämmöinen on kyllä harjoittu. Sitten liuutetaan taas vähän se. Sitten käännetään pallo tohon taas. Ja taas vähän tällä. Sitten sitä uitetaan taas vähän. Sitten sitä taas uitetaan vähän se. Joo. Sitten se taas pistää tuohon ja sitten painetaan. Ottakas. Tästä tarvitsee vähän voimaakin. Pieraseksä? En pierase. Kyllä se kohta taitaa olla. Kuppi siinä on ainakin. Aika valtava. Näytetään. Katsos. Tää toista vai katos näin. Kuppi siinä on aika valtava. Sitten vähän sen vielä uitaan, kun mun mielestä se ei ole hyvä. Teidän mielestä se voi olla katsoa hyvä, mutta minun mielestäni se ei ole vielä hyvä. Sitten ei ole vieläkään hyvä. Kuppi on aika valtava. Mä otan sitä vieläkin. No nyt se taitaa olla hyvä. Sitten mä vaan pistän sen tänne kylmään veteen. Näin. Anna lillua se vähän aikaa sitten. Noin. Noin ylimääräiset veret pois. Se taitaa olla siinä. Nyt mennään koittamaan. Tässä nyt. Tästä tuli aika hyvä. Eiks niin? Joo. Kyllä tästä hyvää tuli. Kyllä sitä sellaista vähän vois vielä, mutta kyllä se nyt hyvä on. Joo. Toinen mailla. Se on sitten tämmönen. Se on vähän mennyt rikki, joo. Niin, mutta kumminkin. Uitan sitä kanssa vähän täällä. Näin. Joo. Noin.
Näyttää olevan helpompaa. Joo. Joo. Tämä on helpompaa, koska tässä ei ole mitään paskaa. Mitään paskaa tässä. Ole. I don't mean for you. Tämä katso. Santeri, muistatko se meidän... We wish you my Merry Christmas. We wish you my Merry Christmas. We wish you my Merry Christmas and a Happy New Year. Noin. Hieno kuppi. Sitten mennään koittaa taas. Paulan nyt. Wish you a Merry Christmas. Hetkonen. Wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. And it's fighting alive. Are you alive? I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Maailma pois. Kyllä tää ihan hyvää. Kattokas nyt katsojat. Kattokas nyt. Onks maailma hyvä? We wish you my Merry Christmas. No, se taitaa olla valmis.